Mennään Ouluun. Mihinkään koko 5 tunnin aikana, että Suomi on ihan samannäköinen alusta loppuun asti. Voisi pitää ulkoa ottaa video. Mikä se oli? 315. 315. Tämmönen pytinki. Liminka. Joo. Eli B olisi tarjolla eka. Me ei ole nähty B:tä vielä. Joo, mutta kohtahan se. Ootas mä tuun tähän ihan sun niskan taakke huohottaa sitten. Jaa! Enemmän eteen näköjään. Ai jaa! Mä en pysynyt mukana. Mä yritin kyllä, mutta I'll try again. Mikäs C? C tulee... Sehän tulee tähän lähelle. Okei. Okay. Aiotko sä kuvata sen? Koko ajan rullaa. Mä laitan sitten 2 ihan vaan varmuuden vuoksi. Joo. Taikuri yllättyi itsekin. Se menee nyt niin hyvin, että otetaan vielä toi 3D. Se oli se... Joo. Pelkkää jauhoa, eli hädituskin. Nyt vedät tosta ton B-battua, joka tulee tuota noin. Joo. Ei tullutkaan. Tuli vaan säleitä. Just a moment. And... Joo. Osu. Hyvä, että yksi osuma saatiin. Ei se. Ehkä jälkeen sekin. Joo. Ihan ever so slightly jäi jälkeen. Mikäköhän edellinen klippi oli? Varmaan Hapuradalta.
tosta. Hyvä B-kiekko tosta tulemaan. Ja Joku muistaisi minkälainen se on. se on semmoinen löysä lurppa tähän ihan keskelle. Eli se olisi se. Ilmassa. Jos ei sitä saa rikki, niin ei saa mitään ihminen rikki. Toinen tohon varmuuden vuoksi. Eli se, tohohan se tulee. Niin, no ei niin korkeallekaan, mutta... Jop! Ai sä sammui. Ah. Laitetaan virta päälle, joo, jatkuu ihan. Jop! Fuck. Nice. Real. Nah. Ai jaa. Joo. Laitetaan B. Laitetaan Bravo. Mä painoin A. Niin painoit. Joo, otetaan uudestaan. Joo. Kato kun meni hienosti. Toivottavasti kamerakin näki sen. Charlie. Niin Charlie, se tulee tähän. Mä kuvaan kun se hajoaa tuohon. Okei, selvä. Joo. Hajos. Juu. Onpas hyvä pyssy. Tuohon me vedettiin vielä pissat ja nyt me lähdetään äkkiä kotiin päin. Ei varmaan mene kauaakaan. Ei, pieni kotiajo vaan.